No niin, tervehdys kaikille ja nyt mä näytän teille tämmösen demon, joka ei ole siis se on valmis peli, mutta se ei ole kuitenkaan semmoinen, jota tää on tosi hieno selittää, mutta siis mä löysin tämän pelin sillä tavalla, että mun yksi kaveri on ollut tekemässä tätä peliä ja näin. Ja mä haluan nyt tuoda heille mainostusta ja tätä kautta. Ja lisäksi tässä on ihan sikasöpö tämä päähahmo. Ihan sikasöpö. Se on korkipiraatti ja se on niin söpö. Eli pelin nimi on tosiaan The Land of the Scurvy Dog. Ja tätä pelataan PC:llä. Tätä voi pelata, jos haluaa, niin tuolla ohjaimella. Mutta tämä toimii myös sitten näppäimistöllä, ja mä pelaan tätä näppäimistöllä itse. 2 hours later. Aina pitäisi tehdä testikuvaus. Aina pitäisi tehdä testikuvaus. Koska. Tämä ei enää ohottanut mun ääntä äsken. Are you kidding me? No, nyt mä tiedän ainakin, miten tämä peli toimii, mutta kun te ette tienneet, mitä mä teen. No niin, hyvä. Otetaan nyt uusiksi tää taas, koska mä en nyt muista mitä mä sanon, koska mä en tosiaankaan, mun mikki ei nauhoittanut äsken. Koska Actioni jostain syystä, nyt kun se päivitti itsensä, se päätti, että joka ikinen kerta se pitää laittaa always record mic. Ja näin. Mitähän mä olin oikeesti sanonut? Mä muuten hyppään taas väärästä kohtaa. Näin. Mä en muista yhtään, mut siis... Ei, se teki sen taas. Niin. Siis mun koneessa on nyt joku tämmönen ongelma, et se ei anna mun hypätä aina. Painan koko ajan spacea. Miksi et anna mun hypätä? Mikä ongelma nyt tuli yhtäkkiä taas? Tämä oli kiva. Minäkin tykkään tästä. Tää pääsee pois. Miten mä en äsken tippunut tänne oikeesti nyt? Mikä tätä? Mikä mulla on? Mikä konettani vaivaa? Kiitos. Ja voisitko olla hyppimättä niinkun... No niin, kiitos. Miljoonas kerta uusi yritys. Oplaa, noin. Ylös se. Mut joo. Pysähdytään hetkeksi, mietitään. Eli tää peli on tosiaan suomalaisten tekemä. Mä nyt on varmaan sen sanonut miljoona yksi kertaa, mutta ei voi mitään. Mun kaveri oli tässä mukana tekemässä tätä. Ja sitä kautta mä sainkin tästä pelistä itse asiassa tietää, että mun kaveri sitä mainosti tuossa Facebookissansa, että kuinka innoissaan työporukka oli ollut siitä, että joku oli tehnyt gameplay tästä. Ja mä ajattelin, että tottakai minäkin voin, tää näytti tosi kivalta pelit täällä, että tottakai minäkin voisin tästä tehdä gameplayin, koska mä haluan oikeesti, että suomalaiset niin kun saa, mä oon väärässä muodossa, suomalaiset saa niin kun kredittiä tälle asialle. Ja myös haluaisin, että tämä korki hyppäisi silloin, kun minä se, laitan sen hyppäämään. Kuinka miljoonaa kertaa tuohon nimenomaiseen kohtaan, niin jää nyt jumittamaan. Ette te ole sitä nähneet, koska mun mikki ei nauhoittanut tosiaan äsken, mutta siis joo. Tää on tosi kiva peli. Tää tuo tosi paljon mieleen, siis tästä tulee mieleen tää Crash Bandicoot, koska silloin toi. Et jos sä nyt joku, sä osut johonkin, niin toi papukaija kuolee, etkä sinä kuole. Paitsi, että sinä kuolet, jos sinä hyppäät piikkipuskaan. Mutta tarkoitan, että jos menet tommoseen kilppariin tai lokkiin tai jonnekin, niin se papukaija kuolee siinä. Joten otetaanpas tästä meidän elämää seivaavaa papukaijamme tästä näin. Noin. Vedän tämän aika speedrunnina, koska olen nyt niin monta kertaa tehnyt tätä. Ja nyt jos sä voi vitsistä hypätä tuossa kohtaa.
Et vitsisi. Ok. Mun koira, meillä on nyt semmoinen pieni ongelma kuin, että meillä ei ole yhtään elämää. Mä ihan arvostaisin sitä tosi paljon, jos sä haluaisit kiltisti mennä. Mä tiedän, että tossa on elämää. Mut kun ongelma on se, että se on noitten piikkipuskien päällä. Ja mä oon nyt testannut sitä niin monta kertaa, että minä totesin, että tää koira kuolee. Haluaisin vain näyttää teille tätä ihanaa peliä. Tää on niin ihana peli, mutta kun koneeni sanoo, että tämä ei... Ja plus, että minäkään en ole kovin loistava näistä tasohyppelyistä, mutta se, että mä en ymmärrä mikään tässä niinku... Ehkä mun kone ei varmaan ole niinku... Minun koneeni ei ole tarpeeksi tehokas tekemään, että niinku pelaamaan tätä peliä. Mikä on tosi harmi, koska mä oikeasti haluan pelata tätä peliä. Kyllä tää pyörittää ja tälleen, mut kun tää, mä huomaan sen tästä, että tää hahmo pyörii ympyrää koko ajan. Sen huomaa siitä. Ja plus tosiaan toi, että mun space ei välillä toimi. Eikä se johdu näppäimistöstä, koska mä kokeilin tuolla ohjaimellakin pelata ja ohjain sanoi ihan samaa. Elikkä se johtuu ihan vain yksinkertaisesti tästä koneesta. Et se ei halua hypätä aina välillä. Esimerkiksi nyt. No niin, kiitos. Kun se on niinku... Aina just tossa samassa kohtaa, niin sitä... Oikeesti, please, koira, work with me! Vielä 50. kerta toden sanoa. Mä haluan ottaa tämän papukaijan tästä. Ja sitten me hypätään siitä noin. Me myös hypätään tästä. Me hypätään siitä. Mitä täällä on? Täällä on joku salajuttu. Täällä on kultainen luu! Miksen mä tiennyt tästä asiasta aikaisemmin? Koska en käy täällä aikaisemmin, aina se on siitä, ihan siitä. Noin. Ai mä sain... Niin joo, kun sä saat tietyn määrän luita, niin sit sä saat tommosen papukajan kanssa. Okei, se on hyvä tietää. Ja sitten tässä saa joka tapauksessa tämän papukajan, et sulla on niinku kaksi papukajaa. Ei oo ukala pukala! Kuten tuossa... Crashissa, no niin kiitos. Nyt, jos sä haluaisit koiruus... Pienoinen... Ypätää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 ä
Mä vainoin 2 kertaa sitä välilyöntiä. Mä vainoin 2 kertaa sitä välilyöntiä. Viideskymmenes ensimmäinen kerta. Ja tässä on siis nappi, joka oikeesti laittaa sut haukkumaan. Tää on niin sulonen. Mä en kestä tätä. Tää on niin sulonen. Siis sinänsä tää on tasohyppelynä kiva, että tässä on oikeesti semmonen niinku vaikeus. Se ei ole semmonen, että sä vaan niinku voisit vaan läpijuosta tän pelin. Vaan tässä on oikeesti se vaikeus. Et niinku. Relax, Anu. Mä äsken lopetin tän niinku, sain kaikki kuvaukset putkeen yömmäs. Koska mulla alkoi mennä hermo itteni kanssa. Niin mun oli semmonen niinku tasohyppelyt on tosi kivoja pelejä, mä tykkään niistä. Mutta kun minä olen niin surkea niissä, niin... Niin. Mut tää onkin tosi kiva peli! Uskokaa mua. Ei.
Eli älä hyppää kiltoriin. Ihan oikeesti, tää on tosi kiva peli. Kannattaa siis, mä oikeesti suosittelen. Mä laitan tuohon descriptioniin alle, niin mä laitan tiedot tästä pelistä. Että on nettisivuston, mistä te voitte tämän saada. Ja... Nytten koira, please hyppää. Äläkä kaksi kertaa. Se ei tosta kohtaa hyppää. Mut se on niinku sille just kiva, että tässä on, niinku, tässä on vaikeus. Tää ei ole semmonen oikeesti läpipelattava, vaan semmonen niinku, että hei, tää vedetään 5 minuutista läpi. Vaan tää, että kun tää on oikealla tavalla tehty tasohyppely. Oikealla tavalla tehty tasohyppely on semmonen, että sun menee hermo. Se on mun mielestä oikealla tavalla tehty tasohyppely. Are you kidding me? Welcome to the land of the scary dog! Mä voisin vaan oikeesti ihan joka kerta yrittää aloittaa uudestaan tän videon, koska... Voitko koira, please? Eikä sitä se ole koira. Se ei ole koira. Se ei ole koira. Se on mun kone, joka ei niinku halua laittaa välilyöntejä toimimaan silloin, kun pitäisi. Ja miksi koira ei hyppää sinne? Kiitos. Plus, että se ei välttämättä ole myös mun konekaan, vaan se olen minä. Koska tasohyppelyt ja Anu eivät sovi yhteen, jos kukaan ei ole sitä jo tässä muutamien vuosien aikana huomannut. Ja kiitos, koira. Vielä yksi kerta. Jos mä vielä kuolen silleen, että mun menee kaikki elämät, niin... Sit se on siinä. Ja mua harmittaa nyt tosi paljon, että tää niinku mun kuvaus on nyt tämmöstä. Mua harmittaa tää tosi paljon, koska se äskenen oli vielä tosi hyvää. Niinku laadullisesti mun kuvaaminen. Painoin sitä välilyöntiä. Tässä on tosi kiva musiikkia tälleen. Et. Siis nostan hattua kyllä tälle pelin suunnittelutiimille. Siis ihan ootte tehnyt tosi loistavaa työtä tämän kanssa. Koira, work with me. Mä oon päässyt pidemmälle tästä. Mä pääsin viimeksi pidemmälle. Mulla on toi videokuvamateriaali todistena. Mulla on huomakaa videokuvamateriaali. Mulla ei ole todistetta äänellisesti, että se olen minä, mutta se olen minulla videokuvamateriaalia. Okei. Minä lupasin teille, että minä kuvaan vain siihen asti, kunnes minä kuolen taas. This is the land of the scary dog. Ja tässä on pelin suunnittelutiimi. Krediitit heille. Susanna on se, joka on mun kaveri, joka kautta mä löysin tämän pelin. Ja ihan siis tosi loistava tehty. Tästä tulee oikeasti niin kuin tulee mieleen vaan lapsuuden muistot. Kun pelasit taas mä sanoin Crash Bandicoot. Kun mä yritin sanoa Crash Bandicoot, mä sanoin Crash Bandicoot. Mut joo, siis Crash Bandicoot, kun pelasin pienenä, niin mä muistan vaan sen, että kuinka mä hyppäsin joka kerta väärään kohtaan. Niin, tässä oli tosi paljon nyt ne muistot mieleen vaan. Mut mä tykkäsin tosi paljon Crashista, ja mä tykkään tosi paljon tästäkin tämän takia. Just sen takia, että tää on tasohyppely, joka ei ole tehty helpoksi. Ja tässä niinku tulee niinku tällä hetkellä mun tulee vaan Crashi mieleen tästä. Et tässähän on niinku myös käytetty Sly Cooperia ja sitten Raymani, niin niitä on käytetty tosi paljon niinku tässä inspiraationa. Ja sen huomaa kyllä. Mä en itse oo Slyta pelannut. Raymania mä pelasin hiukan. Enemmän mä oon pelannut Crashia. Et niinku tosi hyvää työtä on kyllä niinku tehty tän suhteen. Tästä tulee heti huomaa, että tulee ne. Mut joo, tässä mä lopetan tän kuvauksen tähän. Jos te haluatte tän pelin, ja mä suosittelen, että haluatte tän, niin menkää tonne
alhaalla descriptionin, siellä on sitten ohjeet, että miltä sivulta sen saa sitten ladattua. Ja siellä saa sitten päättää, että haluaako tämän ilmaiseksi vai haluaako lahjoittaa samalla heidän poppoolleensa jotakin. Ja mä suosittelen, että lahjoittakaa, suosikaa suomalaista työtä, koska siis tää on ihan sika hieno. Ja näin. Laitan linkin myös heidän Facebookiin ja näin poispäin ja YouTube-kanavalle ja näin. Niin käykää katsomassa, heillä on muitakin pelejä kuin pelkästään tämä. Niin käykää tsekkailemassa se. Eipä tässä sitten muuta kuin nähdään ensi videoiden parissa. Se olisi sitten morjesta!